Okei, joo, puhatta päätä vähän taaksepäin vielä. Noin, hyvä. Juu, nää me myydään. Just, ota, mä otan värille vielä pari. Noniin, ota se sama kuin äsken. Just, yes, hyvä. Päätä vähän taaksepäin taas. Noin, hyvä. Ota tähän, noin, just. Joo, tota noin, kuules. Musta pari asiaa. Tää saattaa olla vähän arkaluontoista, mutta mä haluaisin kysyä sulta semmoista, että suostuisit sä... No, mä maksan kyllä sulle hyvin. Niin siis sano vaan nyt ihan suoraan. Että voisinko mä ottaa susta kuvia, muutaman kuvan, niin? Ilman vaatteita, alasti. Joo. Mikäs siinä? Hyvä. Just. Aivan. Joo. Tämä toimii. Ui. Mieletön. Aivan uskomaton. Tämä myy. Kyllä. Tästä me tehdään, kuulkaa. Tästä me tehdään kalenteri. Juu. Kai. Joo, poika. Eikö tyttökalenteri?